se, mitä sä sanoit tuossa, mikä on mun mielestä merkittävä, on se, että tämä lapsuuden seikkailu on siirretty. Mä olin ihan samaa mieltä Force Awakens. Siis mä olin tosi, mä olin yllättävän innostunut siitä, että kyllähän mä oon aina tykännyt Star Wars. Ne ei ole vaan ollut mulla semmosia, että mä odotan niinku kuuta nousevaa, että seuraava Star Wars-elokuva tulee. Mutta se, mikä niissä on ollut, mä oon ihan samaa mieltä siinä, että ne on vanhan ajan seikkailu ollut, kuin vähän niin kuin Indiana Jonesit. Kyllä. Ja Force Awakens oli mun mielestä, että sitähän syytettiin hirveästi sitä, että tämä on niinku semmoista oikein kunnon retroilua. Siis semmoista, että tässä siirretään, tässä tehdään niinku 70-luvun elokuvaa nykyaikaa ja tämä on niinku ihan periaatteessa kopio niistä alkuperäisistä elokuvista. Se oli se kritiikki, mitä sitä kohtaa. Niin että sanottiin, että se on menevää, se on, sitä on viihdyttävä katto ja niin edespäin. Ja mun mielestä sitä ei ollut tässä. Mun mielestä Last Jediissa oli yritetty modernisoida sitä myöskin muilla tavoilla. Ja ne muut tavat, millä tavalla se oli modernisoitu, niin ne ei toiminut mulle. Siinä oli, joku niin, esimerkki, mikä on se? No siis esimerkki on se, että et kuitenkin niin, mä en ole ollenkaan sitä mieltä, etteikö elokuvat pitäisi olla niin kuin, että niiden tavallaan moraalikäsitys ja tämmöiset asiat, niin ne on mielenkiintoisia, jos ne ei ole mustavalkoisia. Mm. Että on niin kuin harmaan eri sävyjä. Kyllä. Mutta mun mielestäni, mä oon pahoillani, mutta mun mielestäni tommoseen vanhaan ajan seikkailuelokuvaan ei sovi erityisen hyvin se, että sinne tuodaan niitä harmaan sävyjä. Mm. Että ruvetaan miettimään sitä, että onko tämä hahmo nyt hyvis vai pahis. Siis alkuperäisessä Star Warsissa siis kuitenkin hyvikset oli hyviksi ja pahikset oli pahiksi. Joo, toi on hyvä pointti, mutta siis mun mielestä toi on tietyllä tavalla myös osa sitä, mikä teki siitä mielenkiintoisen tietyllä tavalla, koska sitä mun mielestä vietiin just sillä niin kuin tosi, ja sen takia se on varmaan ollut, siinähän oli joku tämmöinen niin kuin fanien tekemä joku tämmöinen petition siitä, että toi poistettaisiin kanonista tai jotain tuommoista, koska ne vaan niin kuin ei tykännyt siitä, että siinä oli liikaa, minkälainen Luke oli tossa ja kaikkea tämmöistä. Mutta mun mielestä se oli ihan hauska, että sitä oli, kun mun mielestä siinä säilyi se semmoinen tietty suuren seikkailun viba, mut sit samalla siinä on semmosia niinku kivoja uusia juttuja. Et jos ajatellaan, että Force Awakens oli sillä tietyllä tavalla semmoinen niinku siinä mielessä hyvä aloitus, koska se oli niin, siinä oli vaan oikeastaan sitä niinku traditiota mukana. Mm. Et se oli niin perinteinen. Mut tossa on sitten tietyllä tavalla, ja ehkä sillä niinku osuvasti sitä on verrattu vähän siihen Empire Strikes Backiin. Että kun siinä vähän niin kuin aletaan rikkomaan sitä, että se on semmoinen niin kuin rikkoutaan pikkasen sitä kaavaa, että siinä tulee semmoisia niin kuin, siis mun mielestä joku vaikka se Rain ja Kylo Renin suhde on tosi mielenkiintoinen. Ja mun mielestä se oli hauskaa, että Luke oli semmoinen, mitä se oli. Ja sitten, ja kuitenkin kyllähän siinä lopussa saa sen niin kuin payoffin, että Luke sitten palaa sinne niin kuin jediksi sillain, mutta että se ei ole vaan se niin kuin, miten se Mark Hamill, sehän, sillä oli jotain niin kuin ongelmia ollut sen kanssa, että mihin sitä Luken hahmoa oli viety. Niin, siis mä luulen, että hän on aika samalla linjoilla näiden fanien kanssa. Kyllä, varmasti joo. Mutta se kyllä sanoi sitten sen, että se oli niin kuin korjannut sitä, että se on aika nähty se, että niin kuin jedi kouluttaa. Semmoinen niin kuin stand-up jedi kouluttaa sitten nuorta padavania siinä. Että se on nähty niin monta kertaa. Että sitten toi oli semmoinen, mitä ei oikeastaan ikinä nähty. Niin. Että se on siinä mielessä ihan hauska. Tuosta tuli mieleen se, että se on mun mielestä ihan mielenkiintoista, kun mä sen jälkeen, kun mä tulin ulos elokuvasta ja mä mainitsin tästä niille, jotka oli ollut siinä mukana ja sitten puhunut sit muillekin siinä sillä tavalla, että jos alkuperäisestä trilogiasta sanottiin, että Imperiumin vastaisku oli se paras niistä kolmesta, niin mä olin sitä mieltä, että tämä ei tule olemaan paras näistä kolmesta. Mutta sitten mä rupesin miettimään sitä myöskin siltä kantilta, että jos silloin kun Empire Strikes Back tuli ensimmäistä kertaa teatteriin, jolloin mä en ole ollut tietenkään sen ikäinen, että mä olisin niin kuin ollut vielä tietoinen mistään tämmöisestä asiasta. Niin onkohan silloin fanit ollut myöskin sitä mieltä, että tämä on paras elokuva, vai vaatiko se tavallaan sen jedin paluun siihen, että sitä ruvettiin arvostamaan, sitä keskimmäistä osaa. Koska nuo keskimmäiset osat trilogioistahan on aina synkkiä, niitä on pakko olla, koska jos ne on ajateltu trilogioiksi, niin silloin jotta siinä menee taas semmoinen niin kuin aristotelinen raaman kaari, niin siinä keskikohdassa täytyy olla tavallaan se missä kaikki menee päin persettä. Niinpä. Mutta se johtaa aina siihen, että tavallaan sit kun sä oot sen toisen osan nähnyt, niin se tarina ei ole valmis, jolloin
siinä saattaa tulla vähän semmoinen olo, että tämä ei ole hyvä elokuva sen takia, että mä en tiedä vielä, että mitä tässä, että tämä ei ole niin kuin eheä kokonaisuus. Niin, kyllä. Ja tota noin, niin silleen mä olin niin kuin, siinä vaiheessa kun mä sain kuulla, että Rian Johnson ohjaa tuon elokuvan, niin mä olin kuitenkin sitä mieltä, että tämä on varmaan hyvä merkki, koska mä tykkäsin Looperista hirveästi. Ja tota, hän vaikutti semmoiselta tyypiltä, että se oli hyvä, että siihen saatiin muutakin kuin Abramsia, koska Abramsinkin kanssa mulla on ollut tietyllä tavalla ongelmia. Että hän on niin kuin, hän on osaava tekijä ja hän kiinnostaa toi aihe, niin kuin tämä skifi-puoli ja niin edespäin, mutta et sitten hänellä on välillä myöskin taipumus tehdä semmoisia, niin kuin esimerkiksi Lost oli hyvä esimerkki semmoisesta sarjasta, joka on niin kuin ihan mielenkiintoinen, mutta sitten jälkikäteen, kun sitä rupeaa tutkiskelemaan, niin siinä tulee oikeasti semmoinen olo, että se tuntuu siltä, että tämä on käsikirjoitettu samaan aikaan, kun tätä on tehty. Niin. Ja että yritetään niin kuin luoda tämmöisiä erilaisia tosi koukeroisia mysteerejä, ja sitten loppujen lopuksi tulee semmoinen olo, että millään tälle ei oikeastaan loppujen lopuksi mitään merkitystä. Niin. Mutta mun mielestä hän oli onnistunut hyvin. Mä tykkäsin kahdesta ekasta uudesta Star Trekista. Että hän osasi mun mielestä tehdä, niin kuin elävöittää tavallaan sen maailman. Ja mun mielestä hän onnistui siinä ensimmäisessä, mutta sitten mä vaan pelkäsin, että siinä käy samalla tavalla kuin on käynyt esimerkiksi just niin kuin Lukasille kävi, että sitten jos se sama tyyppi on niin kuin tavallaan koko ajan pitämässä niitä kaikkia nyörejä kädessä, niin sitten jossain vaiheessa se rupeaa, sit tulee semmoista runkkaamista. No siis mä voisin jotenkin kuvitella, tai siis mä en tiedä tapahtuuko näin, mutta siis toi Marvelin malli. Et kun siellähän tietyllä tavalla on ne tyypit, joilla on ne kaikki nyörit, mutta sitten ne hommaa sen tosi niinku lahjakkaita ihmisiä tekemään sit niitä niinku leffoja ja antaa niille, mä en tiedä miten paljon antaa niille vapauksia niinku luoda sitä tyylilajia ja sun muuta. Mut niinku, ja yksi toinen esimerkki olisi niinku Indiana Jones, että niinku siinä olisi jo korkea aika ottaa se niinku vanha kaarti pois ja laittaa sinne uusia ihmisiä tekemään sitä. Mutta toisaalta siinä on se ongelma, että Indiana Jones alkaa olla aika vanha itsekin, mutta varmaan siitä saisi ihan mielenkiintoisen leffo, vaikka Harrison Ford onkin tosiaan semmoinen aika geriatrinen, mutta hauska tyyppi. Hyvässä kunnossa kyllä, mutta kyllä se varmasti on semmoista, että eihän niinku, ei siitä kyllä samaa tulisi. Ja sit, niin. Mut Indiana Jones on hyvä vertauskuva siinä mielessä, että mun mielestä kun se neljäs on mun mielestä siinäkin tosi huono. Mm. Ja se on kans semmoinen, mulla tuli siitä kans semmoinen samanlainen juttu, että siitä on niinku kadotettu tavallaan se alkuperäinen seikkailumeininki. Niin. Että sitä oli yritetty tuoda siihen, mutta se ei vaan toimi samalla tavalla. Sitten siinä oli se bad CGI, oli myöskin iso osa sitä. Se Indiana Jonesin poika. Tämä on mielestäni Shia LaBeoufani. Siis en mä tiedä, se vaikuttaa ihan mielenkiintoiselta tyypiltä ja kyllähän se niinku osaa näytellä, mutta en mä tiedä, kun olen katsonut Transformersia ja Indiana Jones tuollaisen elokuvissa, niin ei se vaan toiminut missään. Mulla on monimutkainen suhde Shia LaBeoufiin, mutta mennään siihen joku toinen kerta. Jatkan nyt vielä siitä sen verran, että mulla oli niinku Rian Johnsonin suhteen paljon odotuksia. Mutta ne odotukset oli, koska Looperhan ei ole mitenkään, sehän on niinku moraalisesti tosi vaikea elokuva. Kyllä, tai tavallaan, että siinä joutuu katsoja päättämään aika paljon sellaisia asioita, että minkä kannalla mä oikeasti loppujen lopuksi tässä olen. Ja mä en tajunnut sitä vasta kuin jälkikäteen, että mun mielestä, siis mun henkilökohtainen mielipide on vaan se, että sen tyyppinen pohdiskelu ei sovi tommoseen vanha-aikaiseen seikkailuelokuvaan niin hyvin. Ja mä arvostan sitä kyllä, että siitä yritetään tehdä jotain uutta. Mutta et mun mielestä tietyt elokuvat on kuitenkin, siis mä ymmärrän sen takia sen fanien reaktio. Mä ymmärrän sen takia, että on tehty tämmönen petition, koska ensinnäkin ne oli mun mielestä jo ratkaissut sen, että millä tavalla ne pystyy tekemään niin kuin synkkiä elokuvia tai monimutkaisia elokuvia tai muuta vastaavaa. Ne tekee niitä Rogue Onea ja niitä solo-elokuvia, missä sitten voidaan niin kuin ottaa vähän erilainen lähestymistapa siihen samaan aiheeseen. Mutta mun mielestä toi kanonin keskikohta olisi kannattanut pitää siinä mielessä niin kuin aika. Niin, mä en tavallaan voi uskoa sitä, että mä suosittelisin sitä, että tehtäisiin mustavalkoisia elokuvia, mutta jotkut mustavalkoiset elokuvat mun mielestä vaan toimii paremmin silloin, kun on mustavalkoisia. Joo, siis kyllä, vaikka mä tykkäsin tosta tosi paljon, mua ei sillä lailla oikeastaan niinku häirinyt siinä mikään siis loppujen lopuksi.
mut kyllä muakin kiinnostaisi nähdä se versio, mikä sanotaan se Alternative Universe-versio tuosta, jossa olisi just tehty se vähän enemmän ton kaavan mukaisesti. Että se olisi sillä lailla niin kuin simpelimpi.